Tervetuloa. Nyt meillä on mysteeri bussissa. Pieni lapsi itkee. Äiti, missä sinä olet? Äiti, missä sinä olet? Keittiössä. Äiti, missä sinä olet? Olohuoneessa. Äiti, missä sinä olet? Makuuhuoneessa. Äiti, missä sinä olet? Kylpyhuoneessa. Äiti, missä sinä olet? Vessassa. Äiti, missä sinä olet? Saunassa. Äiti, missä sinä olet? Eteisessä. Äiti, missä sinä olet? Hississä. A vai ä? A vai ä? Olohuoneessa. Makuuhuoneessa. Vessassa. Saunassa. Eteisessä. Hississä. Keittiössä. Kylpyhuoneessa. A vai ä? A vai ä? Olohuoneessa. Makuuhuoneessa. Vessassa. Saunassa. Eteisessä. Hississä. Kylpy huoneessa, keittiössä. A vai ä? Saanko esitellä? Perhe, aakkoset. Rouva A. Rouva Aakkonen. Herra O. Herra Aakkonen. Poika U. Poika Aakkonen. Rouva A. Herra O. Poika U. Rouva A, herra O, poika U. Saanko esitellä? Perhe, ääkköset. Äiti Ääkkönen. Isä Ääkkönen. Tytär Ääkkönen. Äiti Ä. Isä Ö. Tytär Ä. Rouva A. Herra O. Poika U. Ä.
Äiti isä tytär aakkoset ja ääkköset vihaavat toisiaan. Voi voi. Aakkoset ja ääkköset vihaavat toisiaan. Saanko esitellä? Linja-auton kuljettajat E ja I. E ja I. A, ä. O, ö. U, y. E, i. Aakkoset ja ääkköset vihaavat toisiaan. Eivät ole samassa bussissa. Ä, ö ja y ovat bussissa. A, o ja u eivät ole samassa bussissa. Ä, ö, y ovat bussissa. E ja I ovat bussissa. A, o, u eivät ole bussissa. A, o ja u ovat bussissa. Ä, ö, y eivät ole bussissa. A, o, u ovat bussissa. Ä, ö, y eivät ole bussissa. Ä, ö, y ovat bussissa. E ja I ovat bussissa. A, o, u ovat bussissa. E ja I ovat bussissa, mutta ä, ö, y eivät ole samassa bussissa. Huoneessa. Huoneessa. Vessassa. Saunassa. Huoneessa. Vessassa. Saunassa. Keittiössä. Keittiössä. Hississä. Hississä. Miksi? Hississä. E ja I rakastavat. Ä, ö ja ytä. E ja I rakastavat. Ätä,
Ötä ja Ytä. Hississä. Eteisessä. Eteisessä. Kylpyhuoneessa. Kylpyhuoneessa. Kaksi sanaa. Kylpyhuoneessa. Kaksi sanaa. Huoneessa. Sinun vuoro. Missä sinä asut? Espoossa vai Espöössä? Vantaalle vai Vantaalla? Turussa vai Turussa? Salossa vai Salossa? Tampereella vai Tampereella? Helsingissä vai Helsingissä? Nähdään taas.